No niin, oikein mahtavaa päivää. Katso, että tänään on tämmöstä vähän motovlogi-tyylistä. Oho, meillä on vihreä valo, en huomannutkaan. Tänään on tämmöstä vähän ajeluvideo. Ei mitään hajua, mistä mä nyt alan puhumaan, mutta jäpätään sitten vaan jostain. Autona meillä on alla Seat Leon Cupra. Vuosimallia 2014. Vakiona tehoa irtoa 280. Pirteä auto. Voin sanoa, että Peugeot 206 1.4 litrasen vaparikoneen jälkeen oli ihan kiva tämmönen erilainen auto. Ajoin Peugeotilla siis 1,5 vuotta ja varmaan ajaisinkin vielä Peugeotilla, mutta ei mennyt enää katsastuksesta läpi ja olisi tullut liian kalliit korjaukset, niin päätin, että ehkä parempi sit vaan ostaa uusi auto. Joo, rahallisesti auto ei ole mikään hyvä sijoitus, varsinkaan tämmönen 2-litrainen turbokone, joka syö niin pirkuleesti bensaa. Mutta joo, eletään kerran elämässä, niin otetaan kaikki nautinto irti ja nautitaan elämästä. Mulla on ollut tää auto nyt suunnilleen joku 7-8 kuukautta. Ja tähän mennessä ei ole tullut mitään ongelmia. Ja joo, mun mielestä on ollut hyvä auto. Autolla oli ajettu 160 000 kun mä sen ostin ja nyt näytti mun mielestä 175 000. Mä olin niinku intissä siinä välissä, mutta kyllä se huomaa, että on tullut ajettua ja sit tyttöystävä totta kai on ajanut autolla, niin kyllä niitä kilsoja tulee. Kun mä ostin tätä autoa, niin mä just mietin yhtä ongelmaa, tai vähän, no ei se ole ongelma, mutta semmonen tyyppivika näissä autoissa, niin toi DSG-laatikko, automaattivaihteisto. Kun on kuullut aika paljon semmoista, että kun se menee rikki, niin se on tosi kallis korjata. Ja muutenkaan, no DSG on mun mielestä aika tosi nopea, jos vaikka esimerkiksi laitetaan tosta sportti päälle. Se on kyllä todella nopea. Suunnilleen tiedän mitä toi tarkoittaa, mutta siinä on kai niinku 2 kytkintää, sit se jotenkin räjäyttää sen niinku toiselle vaihteelle ja sit se on niinku periaatteessa jo valmiina siinä toisella vaihteella tai rattailla, niin sit se saa niinku räjäytettyä sen nopeasti ja siitä tulee välissä semmonen DSG-fartti. Varmaan kuten varmaan tiedättekin, ootte kuullut semmosia ääniä. Tää on nyt aika hassu juttu, mutta kun mä ostin tän auton, niin myyjä vaan sanoi, että tässä on downpipea ja tämmöstä tuuninkia. Mut sit se ei oikeastaan osannut sen enempää kertoa. Et joo, et mä en oo ihan varma rehellisesti, että mitä kaikkea viritystä tässä on, mutta ainakin osaan sanoa, että tässä on APR:n downpipe ja sit joku intake. Sit varmaan totta kai softatuuninkia ja mitä kaikkea tässä onkaan, mut hyvin on pelannut auto, ei oo tullut mitään vikoja tähän vielä tai ikinä toivottavasti. Jos kaikki menee pläänien mukaan elämässä ja kaikki tavoitteetkin, niin tekis mieli kyllä ostaa ehkä Audi RS3 seuraavaksi. Se olisi semmonen mun mielestä Suomeen aika loistava auto. Me ei mitään isoa autoa tarvitse. Se on 4-veto, 2.5 litranen, 5-sylinterinen. Se on just niinku mun mielestä aivan loistava. Ehkä ainut semmonen juttu, mitä mä kaipaisin enemmän, on ehkä se sisusta. Voisi olla vähän coolimman näky. Totta kai niissä uusissa RS3, niin niissähän alkaa olla kunnon modernit sisustat yönä, mutta en kyllä viitti 100 tonnia laittaa autoon. Mä oon katsellut semmonen 40 tonnin RS3 olisi kyllä aika priimainen auto ja sit siihen vähän pientä viritystä, jos 500 heppaa, niin mä veikkaan, että se on Suomen olosuhteissa aika loistava tehomäärä. Tää tehomäärä, mitä mulla on nytkin, niin mä voin sanoa, että ehkä Suomessa tääkin on liikaa, koska se et vaan voi käyttää näitä tehoja oikein kunnolla. Nytkin mä painan. Mun mielestä se on turvallisuusriski, jos sulle ei oo edes 2,5, no sanotaan 200 heppaa, koska oikeesti mä oon huomannut sen, kun mä ajon Peugeotilla, niin
se on oikeesti aika vaarallista. Siis se kun sä liityt rampille, niin siis no tehtaalta Peugeot 206 oli mun mielestä 1.4 koneet. Oho, siinä oli Saabi kuule. Perkele. Saabi ajanut ojaa. Mut siis oisko ollut 14 sekuntia luvattiin 0-100 ja mä sain sen kai johonkin, oisko ollut jopa 12 sekuntia. Ja tän auton mä oon saanut, vakionahan tän pitäisi kiihtyä 5.9 sekuntia. Ja mä oon saanut tän kiihtyy 5 sekunnissa. Mulla on ollut aika nihkeet kesärenkaat, ne on itse asiassa jo nyt aika lailla kulunut. Pitää ensi kesäksi ostaa uudet. Mulla oli niinku ihan vaijereilla sieltä reunoilta. Tämmöstä se on tää autoilu, kun renkaatkin maksaa aika paljon ja oikeesti tekis mieli ostaa joku, tiedät sä, takavetoinen auto. Mä mietin silloin, kun mä kattelin autoja, että oisko ostanut jonkun 3.3 Femman. Mut sitten en mä tiedä. En mä tullut sit siihen tulokseen. Et kyllä mä mieluummin jonkun 340 ostaisin ehkä. Tai en mä itse asiassa tiedä. Mä katsoin 3.3 Femmoja, mut en mä vaan osta. Musta tuntuu, että jokaisella Amis Jonnella on se auto. Ja onhan siinä nyt mukavat äänet ja tehokin on aika paljon. Jos miettii kumminkin vakiona se 300 ja kyllähän niistä nyt aika paljon niistä bensakoneista varsinkin saa. Katoin myös niitä dieseleitä 3.3 Femmoja, mut sit noi Bemarit ne on aika kalliita autoja loppujen lopuksi. Ei kun mä puhuin siitä sit just turvallisuudesta, että oikeesti jos sä niinku rampista liityt vaikka motorille, mä en tiedä tiedättekö te, mut Petikossa kai, siinä missä on se moposportti, niin siinä on semmonen, no siinä missä on se Hese suunnilleen ja joku tehdas siinä mun mielestä, niin siinä on ihan sikalyhyt se ramppi. Ja mä oon pari otteeseen ajanut siitä ja se on vaan niin epäturvallista ajaa semmosella autolla. Siis tuntuu, että vaan se et vaan pääse sinne. Ei kukaan anna sun mennä sen eteen ja kun se auto ei vaan kiihdy. Mut sitten kun sulla on vähän tehokkaampi auto, niin sä voit vähän painaa kaasua, niin ootkin sitten jo ohittanut auto. Ja sitten pari otteeseen ajanut Joensuuhun sillä Peugeotilla ja sit kun siinä on joku rekka edessä ja nopeutta oli 120, niin yrität ohittaa, niin se ei vaan onnistu. Sun on vaan pakko se koko matka odottaa, kun se rekka kääntyy johonkin sivulle ja sit sä pääset sen ohi livahtamaan. Se on vaan semmoista, ei sille voi mitään. Musta tuntuu, että tän auton jälkeen mä en pysty enää oikein ikinä ajaa millään Peugeot 1.4 tai millään erittäin laiskalla autolla. Et pitää aina upgradeata vähän tehokkaampaa. Mulla kesti ehkä pari viikkoa totutella näihin tehoihin. Ihminen tottuu aika nopeasti ja kuten tiedätte, niin ihmiset on aika tämmösiä, mikäs se nyt sana on? No niille ei kumminkaan riitä mikään. Aina ihmiset haluaa enemmän. Puhutaan rahasta, puhutaan vallasta, puhutaan ihan kaikesta, niin ihmiset vaan on tämmösiä otuksia. Me ei ikinä kunnioiteta mitä meillä on. Me aina halutaan enemmän. Siinä on muuten aika hieno tommonen Lontoon bussi. Mut joo, nyt saavuttiin Biltemaan. Mä käyn ostaa sieltä pari juttua toista videota varten ja jatketaan sitten tätä jäppäämistä niin sanotusti. Munhan kanava on alun perin mopokanava, kuten varmaan suuri osa näistä katsojista on vieläkin, niin käydään kattoo toi mikäs tää nyt on? Nyt mä unohdin, mikä suora tää on? No, kumminkin katsojat varmaan tietää mistä mä puhun. Niin käydään kattoo. Vähän lisää muistoja nuoruudesta. Täällä pari kertaa MP:tkin pysäytti. Tätä suoraan me silloin käytettiin, mun mielestä nykyään porukka käyttää Tässähän sitten nuorempana pistettiin menemään, kuten varmaan muistatte. Mut hei, kaikki kasvaa sitten. Mopoikä ei ole lopullinen, niin valitettavasti tämmöstä se elämä on. Oho! Uppistolalla. Onks tää niinku teukan suora?
Koska Fortumin suora on siellä, onko se joku Hylkeen Pyyhtäjän tie vai mikä vitsi se olikaan. Joo, tää on yksi Jonnet muistaa tän suora. Mä niinku mietin, onko niinku mopokulttuuri vieläkin niin iso kuin silloin. Ihan varmasti nyt pitäisi olla. Ei se nyt mihinkään oo loppunut. Kyllä mä nyt uskon, että vieläkin porukka ajaa mopoilla. Tää nyt vaan tuntuu, että kun mä en itse ajan, niin muutkaan ajaa. Musta tuntuu, että mä en oo vaan lähiaikoina nähnyt, no joo, nyt on talvi, mutta niinku viime kesänäkään onko mukaan nähnyt niin paljon mopoilijoita. Tai ainakaan on sosiaalisessa mediassa, mun mielestä YouTubessa ei oo tullut mitään esim. Vaikka mankitubettaa vastaan lähiaikoina. Tää voi olla, että on tullut, mutta en oo vaan katsellut niitä videoita niin paljon, niin ei oo tullut vastaan. Mut joo, mä tykkään tästä tosi paljon, kun tässä on näitä eri moodeja tässä autossa, niin toi komfortti on just tämmönen, että mä tykkään. Se vaihtaa niinku nopeasti vaihteita. Ja pystyy ajaa silleen, no komforttavalla. Mut sitten sit mulla on tässä individual, niin se on tämmönen, se vaihtaa vielä isommalle kuin yleensä tossa komfortilla. Mä en tiedä, onko tää kovin hyvä autolle, en usko. Pitää kierrokset tosi matalana. Nytkin mulla on 5. vaihe, nyt on 4. No 4 vedetään nyt 40, et mä en tiedä, onko tää kovin terveellistä periaatteessa. Tai individual, sä voit niinku valita siinä mitä sä haluat, mitä toimintoa, niin mä oon nyt tehnyt tommosen Eco Plus moodi, niin sanoisin, että komfortilla mä yleensä ajelen, mut siis mä oon huomannut, että tää antaa vähemmän tehoa vielä tuolla Eco-moodilla kuin normaalisti. Kyllähän tää nyt perusauto on paljon nopeampi, mutta huomaa, että ei oo täysteho käytössä. Ja sit aina kun ottaa kaasun pois polkimelta, niin se heittää ton vapaan. Mä en tiedä, onks tääkään kovin niinku hyvä asia autolle. Mut voitte kommentoida sinne kommentteihin, jos tiedätte asiasta. Mut täällä kyllä saa bensan kulutusta laskettua, jos haluu. Joo. Sitten on tää Sportti. Se on vähän niinku toi Cupra, mutta se on vähän semmonen kevyempi versio. Et esim. Kaasutuntuma on aika lailla sama ja äänetkin samat. Alusta. Mä en oo varma, onko alustassa pientä eroa, mutta ainakin huomaan, että ratti on paljon pehmeämpi Sportilla kuin Cupralla ja jäykempi alusta ehkä Cupralla kuin Sportilla. Mä voin tosta laitaan Cupra päälle ja vedetään tunnelissa, niin tekin pääsette vähän kuulemaan ja näkemään. Laitetaan vähän ikkunoita alas. Kyllä paukkuu, sen voin kyllä sanoa. Se on vaan kun nyt on märkää ja huonot renkaat ja muutenkin aika liukasta, niin ei oikein pääse käyttää täyttä tehoa, mutta taas ei Suomessa nyt, että se muutenkaan pääsis. Nämä rajoitukset on aika pienet ja muutenkin pitää olla aika varovainen liikenteessä. Mulla tos yksi päivä päätin lähteä Burger Kingiin joskus 10:30 aikoihin. Ja olin sitten niinku nopeasti raavuttanut tuo etuikkuna ja takaikkuna ja sivuikkunat oli silleen, että kyllä sieltä näki niinku läpi, mutta ei nyt tarpeeksi. Ja sit lähdin sit pihatieltä ajelemaan ja jostain syystä yleensä ajan aina totta kai rajoitusten mukaan, mutta tällä kertaa päätin, että ajankin 10 kilsaa hitaammin tai silleen vähän lämmittelee öljyn lämpöä ja ajan silleen chillisti. Kun ei ollut kummistakaan ketään liikenteessä, niin ajattelin, että ajan oikeasti tosi rauhassa. Ja oli tosi hyvä, että ajoin tosi rauhassa, koska kävi tämmönen juttu. Peura iski suoraan siihen mun eteen. Mulla oli vielä vakkari päällä, eli vakionopeussäädin. Jalat oli pois
polkimilta ja oli onneksi hyvä nopea refleksi, niin ehdin sitten nopeasti painaa jarrun pohjaan. Olisi muuten käynyt aika ikävästi. Joo, tämmösiä tapahtuu. Ei ole kyllä itsellä tullut ikinä mitään kolaria, että aina on ajanut ihan hyvin ja turvallisesti, mutta kyllä tälle ihmisenä voin sanoa, että kyllä mullakin on käynyt pariin otteeseen semmosia tilanteita, että on käynyt aika lähellä loppujen lopuksi, mutta oikeasti kannattaa olla tosi varovainen, kun ajaa liikenteessä. Se on tosi ikävä, jos tekee itse virheen, tai jos ei vaikka itsekään tee sitä virhettä, niin joku toinen voi aina tehdä sen virheen, ja et sä vois sillä oikeastaan mitään. Et vaikka kuinka hyvä kuski ootkin ja ajat, niin aina joku toinen tieliikennekäyttäjä voi tehdä sitten virheen, että semmoista se on, ja se on sitten ikävä kun semmonen virhe tapahtuu ja voi jopa lähteä henki, niin ei oo mukava. Ja niin. Mä en tiedä, onks nää yhtään mielenkiintoisia nää mun jäppäykset, mut no, mun mielestä on ihan kiva jutella vaan jostain ja voitte laittaa videon kommenttiin vähän videoehdotuksia. Yleensähän nämä mun motovlogit on ihan hyvin menestynyt, tai ihmisiä on kiinnostanut nämä aiheet, mitä on jutellut, mut nyt on vaan vähän eri mobiili alla. Ei oo mankia valitettavasti tällä kertaa. Manki on myyty jo aikoja sitten. Oisko siitä nyt joku 3,5 vuotta? Enemmän. Onko? Saattaa olla 3,5, 4 vuotta. Joo, saattaa olla. Sitä kumminkin aika paljon aikaa, niin lähti sinne jonnekin toivottavasti hyvään kotiin. Eipä mulla oikein varmaan mitään muuta enää tässä näin, niin lopetellaan tää video ja katsellaan millaisia videoita mä keksin tulevaisuudessa. Ja tarkoituksena on siis tuottaa nyt enemmän sisältöä, varsinkin kun on Intistä päästy. Nyt on paljon vapaa-aikaa. Mulla on tässä pieni loma ennen kuin lähden töihin. Ja voin vähän tulevaisuudessa kertoa enemmän mun tavoitteista, elämästä. Joo, eiköhän tää video ollut tässä ja nähdään sitten ensi videossa. Moro!